No niin, kiitoksia haasteesta Tiina Granlund. Sain tämän haasteen eilen ja päätin sitten, että pitää sitten tehdä jotain kunnolla haastavaa. Että mä sitten tulin tänne maneesiin ja sitten mä rakensin tänne tämmöisen kunnon esteen. Ja sitten mä satuloin tämän mun reilumetrin. Ja sitten mä otin vielä mukaan tämän mun coachin, Rolf-Göran Bengtssonin. Ja sitten mä ajattelin pykästä tästä tän aidan. Mut sitten mä tajusinkin, että eihän mä nyt voi tässä teille esteratsastajaksi muuttua. Et sit mä ajattelin, että jos mä sitten ehkä mieluummin näyttäisin teille, kun me ollaan pistetty Artulle vähän uusia tavoitteita ensi kaudella ja treenattu vähän vaikeampia asioita, että jos mä vaikka näyttäisin vähän laukanvaihtosarjoja teille. Ne on kyllä vähän vaiheessa, ettei ne niinku välttämättä onnistu ja se voi hiukan villiytyäkin, mutta kokeillaan nyt ainakin. Jos kuvaaja vaikka kuvaa tuota pitkää sivua, niin mä täällä vähän virittelen sitä siihen malliin, että jos nyt edes vähän onnistuisi, niin mä sitten tuun tuota pitkää sivua pitkin sillain näyttävästi. Vähän raskasta on itselle vielä, että tämän kunniaksi kuitenkin ajattelin sihauttaa tällaisen kunnon juoman. Tää on tämmönen Dudsoneitten jekkulimunaati. Kippis. Sen verran hengästynyt, että hei ihan ykkösellä mee. No niin. Joo, sitten haastan seuraavaksi mun ihanat master-kaverit Torniosta Katariina Pajari ja Tampereelle Tytteli-Tetri Rantaselle ja sitten vielä sinne Venäjän rajalle Sari Harjuselle. Pistäkää paremmaksi.